tuletko vaimokseni? Tietysti. Whiskis. Whiskis. Musta mies. Olen nähnyt hänet ennenkin. Mutta missä? Hei baby, tule mukaani. Ah. Minulla on mahassa vauva. Ai jaa, luulin että se on kivi. Yks. Minua on petetty. Look baby, I'm a heartbreaker. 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 I'm a heart. I'm a heart. I'm a where she go? Where she go? I got some things I gotta let her know. Let her know. Moi ei, olen pilannut elämäni. Soitanpa Terostialle. Hei Tero, mikä hätänä? Lapset on kadonnut, tule auttamaan. Tulen sinne ihan heti. Voi ei. Isä ja äiti ovat hylänneet meidät, olen niin surullinen. Niin minäkin. Toivottavasti asiat kääntyvät paremmin päin. Tero ja Musta-Pekka, missä te olette? Äiti! Isä! Oi lapset. Hyvä, että nyt olemme taas onnellinen perhe, emmekä enää koskaan eroa. Whiskis.